No niin, otetaan pikkunen väliaikatiedote, mitä tapahtuu. Tässä meillä on seuraava potilas. Katsotaanpa sitä. Elikäs siinä olisi Williams Jetti. Ja sitä pitäisi nyt vähän ruveta ehjäileen. Elikkä lähtötieto on, että ei ole lähtötietoa. Sen verran on kurkannut konehuoneeseen, että tiedän, että tehtävää on. Kolmenmukinen kaksitahti siellä ja seissy jonkun aikaa kaasarit tuossa laatikossa erillään. Vettä rouautti vähän äsken. Mutta tämmönen olisi tässä nyt sitten. Ja kamera vähän sekoilee, ei maan kimpaali. Mutta tämmöstä olisi niin kuin tiedossa. Ja sitten kuljen 90% puhtaammin. Ai jaha, selvä. Joo, niin ruvetaan tätä ährään ja sitten avataan yksi paketti ja tehdään pieni mainospläjäys. Ja se kannattaa kyllä katsoa. Erittäin sopuhintainen ja semmonen värkki, mikä kannattaisi jokaisen, varsinkin perämoottoriveneilijän, asentaa. Katsotaanpa se. Ja se pakettihan on nyt siinä. Ja kyseessähän on Vevorin hydrauliohjaus. Tämmönen sieltä tuli. 6 metrin letkuilla. Tätä saa eri mittasena ja tämä kyseinen setti on 90 heppaan asti. Avataan pakettia. Mä täällä kävin jo katteleen, niin pussit on auki. Ja vettä vähän tuossa ropsautti, niin jestas, noita koivuista lenteli noita. Kävi kauhia tuuli. Niin kurkataan minkä näköinen setti. Elikkä joku sen on näitäkin johonkin vehkeisiin joskus laittanut, niin voin kertoa, että ei eroa sitten niin kuin yhtään mistään mitenkään. Erittäin järeen oloinen jämerä. Siis hyvän oloinen heti kättelyssä käsiin. Tässä ei ole niin kuin mitään ihmeellistä, erikoista. Kyllä. Ja veikkaisin, että aika helppo asennettavaksi. Olettaisin näin. Ja niin kuin sanoin, 90 heppaan asti. Tämä siellä on niitä muitakin. Ja täällä tulee kaikki tarpeet ja ohjeet mukana. Siinä on ohjausrumpu. Täällä on kulmaliittimet, kaikki nipat. Tälle toi kiinnitysrauta. Taas toikin pussi auki. Ja hinta on sitten melko lailla kilpailukykyinen. 370 €. Ja näkyy olevan kaupassa, juuri tarkistin. Siis tänään kun tämä video tulee julki, niin löytyy. Ja sen näköinen on ohjausrumpu. Ihan tutun näköinen laitos. Ja tämä asennetaan sitten, kun saadaan Marino siihen kuntoon, niin tää tulee Marino. Mä pistän sinne linkin, missä touhutaan hydrauliohjauksen kanssa. Yksi video on ainakin tehty joskus aikoinaan. Ja kun niin kun koko katson, niin aika sipposen kokonen, ei ole kauhea rohjo. Oikeesti hyvän tuntunen, asiallisen tuntunen. Täällä on nailonit joka paikassa ja kyllä. Ehdottomasti suosittelen. Ja sen linkin kautta kun menette sinne Vevorille, niin tästä saa alennuksen vielä. Ja jos teillä on tarvesta pisempiin, kattokaa sieltä niitä vaihtoehtoja. Tai isompaan koneeseen, alennuksen saa kaikesta Vevorin sivuilta sillä linkillä. Ja sitten tähän vielä semmonen kuin Salhydro. Niin jos teillä on, niin kuin minulla kävi tuossa yhden koneen kanssa, meni yksi nippa, oli saanut kipiää hydrauliohjauksesta, niin Salhydrosta löytyi osia. Ottakaa vaikka vanhat mukaan, jos teillä on ongelmaa, niin
pojat tekee siellä teille, rakentaa semmoset ja sieltä saa mun käsittääkseni vaikka tätäkin ja saakin. Katsokaa sieltä, voin Salhydronkin linkin laittaa. Minä pistän tämän nyt vielä hyllyyn, se ei ole tänään vielä menossa mihinkään. Marinossa on vähän tekemistä ennen kuin tämä siellä on. Sitä on kyselty, että koska. Tulee sitten kun mä kerkin ja mua huvittaa. Mä menen nyt seuraavaksi tonne veden rantaan ja seuraava huoltokohde on slipperi ja OMC 3 litrainen. On vähän kipinän kanssa ongelmaa. Puola lämpiää. Mulla on sinne katkojan kärkiä uusia ja katsotaan mikä sitä vaivaa. En osaa yhtään sanoa, mutta veikkaus on, että kärjet. Taikka sitten joku maa-ongelma, että se ei oikein nyt tykkää. Puola lämpiää. Mulla oli joskus yhden Pemarin koneen kanssa samaa ongelmaa. Oli tarvikekärjet laitettu ja sehän ei sitten tykännyt. Puola lämpisi ja kipinä sekoili. Ei ollut hyvä. Mutta mulla on tuossa yhden Bossin kärjet, nyt ne pitäisi sanoa ainakin laadukkaa. Katsotaan sopiiko ne. Mä katson, otanko teidäkin mukaan sinne. Siis ihan sen oman flipperin kimppuun. Ja mitähän tässä on, en mä tiedä, mitä on seuraavaksi tämän lisäksi. Ja Jetistä lähtee kone ja sen sellaista. En tiedä. Katsotaan. Mutta tässä oli tämmöinen väliaikapläjäys. Käykää katsomassa. Laitan linkin sinne. Nyt kannattaa ehdottomasti vaihtaa se vanha rämppä, kaapeliohjaus ja kaikki muut rämpylät. On sen verran sopuhintainen. Nyt Kipin Kapin tilaileen ohjausta. Palataan. Moro!